Jaahas, astepakkasta. Näytetään nyt kuinka 502 pikkuvalmetti lähtee pakkosyötöllä hyvin käyntiin. Eli ensin käsikaasu pitää laittaa täysille. Sitten täältä pumpun juuresta. Jostain tää pelti niin näkee paremmin. Tällainen nappula pohjaan. Se jää sinne nyt kun tuo käsikaasu on pohjassa. Ja sitten ei muuta kuin lähdetään starttaamaan. Tää on kyllä takuu varma konsti. Välttämättä ei tee hirveän hyvää koneelle. Katsotaanpa sitten nötkön kytkin pohjaa ja vaihdevapaalle.